useita sekunteja, jopa minuutteja pois. 169 on loppusuoralla Samuli Huusko Laitasaaren vedosta. Ja meni alle 35 ja 137 on Markku Nikkanen Limingan niittomiehestä. 6 Kitti Hansi ja vähän kovaa. ja Jussi Nurmi. Nämä ovat saapuneet maaliin. Ja Juha-Matti Heinonen Hyvä Markku. ja Jani Määttä. Se on täältä kiinni. Kirimässä Minä vielä. pystyn siihen. Mistä ei? Saatiinpahan säikytettyä Juha-Mattia. Eli alle 36. Minä pystyn siihen. Kyllä se oppii näitä tsemppaita. Eli entisen reittiennätyksen alle. Ja nyt tulee Elina.